Terve kaikille! Tervetuloa mun kanavalle ja tervetuloa uudelle videolle. Me ollaan Sofian kanssa lähdössä keskustaan. Me mennään syömään mun kaverin kanssa lounaalle ja sitten mennään mun siskon luo. Meillä on monen kuukauden käyty mun siskon luona. Niin me ollaan nyt sitten menossa sinne. Ja ollaan tässä laitettu vaatteita päälle. Mä en tiedä, miten pystyykö näin tekemään. Kattokaa kuinka siistiä meillä on. Joo. Mulla on ihan tämmöiset normivaatteet. Ja joo. Mulla oli eilen tosi huono päivä, jonka takia täällä onkin vähän sotkusta. Mä oon kyllä eilen imuroinut ja luutunut sillä lailla, että en sitten oikein jaksanut järjestellä. Mä en tiedä. Mulla oli jotenkin tosi semmonen väsynyt ja turhautunut ja semmonen olo. Ja musta tuntuu, että Sofialla on tänään vähän samanlainen. Siellä on pinnit. Mitä kulta? Niin, lähdetään nyt kohta ulos. Niin, en tiedä, jotenkin oli vaan semmonen olo, että kaikki on ihan pyllystä ja en jaksa ja ihan kökköä ja bee. Niin toivotaan, että tänne on vähän parempi, kun käy tuolla ulkomaailmassa ja ulkona touhuamassa. Mut joo, kattokaa mitä mä tein eilen. Tadaa! En tiedä tajuatteko, mutta mä käänsin ton meidän ruokapöydän. Missä se on? Tuolla. Noin. Se on nyt, eli siis seinää vasten niin kuin näin. Ja tonne mahtuu tuonne istumaan. Mutta käänsin sen noin, kun mä ajattelin, että kokeillaan. Ethän jätä rakas sormia sinne väliin. Menikö sulla hukkaan joku sinne? Niin, joo. Se on mun mielestä tosi kiva. Me ollaan nyt tykätty siitä, testataan vähän miltä se tuntuu. Mutta minä menen auttamaan pientä ihmislasta. Me ollaan tultu kotiin ja me käytiin tosiaan siellä mun siskolla ja oltiin siellä aika pitkään sijaan, että Sami tuli meidät hakea kotiin ja siellä ne mun siskon tyttö ja Sofia leikki kovasti ja vähän alkoi sitten väsyymään Sofiakin tossa loppuvaiheessa. Niin. Joo. Mä muuten ostin Polano Pyretiltä pari tommosia sukkia. Siinä oli tullut uusia semmosia tosi kivoja värejä, niin mä ostin semmosia vaaleanpunaisia, sinisiä ja semmosia. Ja siellä oli muutenkin aivan ihania kaikkia mekkoja alle. Sitten voi että olisi ollut kiva ostaa, mutta en sitten ostanut kuitenkaan. Joo, me ollaan menossa pesulle ja mun pitää sitten laittaa huomista varten vähän valmiiksi juttuja, kun mulla on huomenna töitä. Niin pitää Sofian jutut laittaa valmiiksi, se lähtee huomenna sitten hoitoon. Sami ja Sofia juoksee tätä meidän keittiösaarketta ympäri. Mutta me ollaan menossa tosiaan sinne pesulle, niin Sofialla ei ole vaippaa, niin mä voin näyttää teille tätä sen juoksua. Joo, noin kestä. Mikä vaippa? No, paljaspyllynen hän on. Niin söpöli. Mä näytän ne sukat äkkiä. Äkkiä. Tämmöiset. Ihanan väriset, niin keväiset, tosi ihanat. Joo, me lähdetään nukkumaan. Mä ajattelin tähän sitten ruokaa huomiseksi Sofialle ja sitten... Sanoinko mä pesulle? Me lähdetään pesulle.
Mä haluaisin mennä nukkumaan. Joo, me lähdetään pesulle. Joo. Hei! Mun täytyy sanoa, että mä oon tosi pahoillani, mutta mä oon unohtanut kuvata eilen, eli eilen on lauantai ollut. Mä oon unohtanut kuvata, joten mä esittelen teille, mitä mä oon eilen tehty. Nimittäin The Annual kaapin siivous. Tää on ollut ihan järkyttävä tää meidän vaatekaappi. Tää on ollut ihan täynnä lattialla niin vaan vaatteita, sukkia, kaikenlaista. Ja muutenkin tää on ollut tosi ei toimiva. Niin, me ei tehty mitään ihmeellistä, mutta kattokaa. Tadaa! Ja se mitä me tehtiin oli, että me järjesteltiin kaikki vaatteet ja saatiin mun mielestä ihan hyvin järjesteltyä. Käytiin vaatteet läpi, mitä me käytetään, mitä me ei käytetä. Ja nyt meillä on 2 jätessäkillistä vaatteita tuolla lähdössä pois. Ja mä en oikeasti ymmärrä, että miten niitä vaatteita voi kertyä niin paljon, koska mun mielestä mä en osta edes juuri vaatteita. Mutta näköjään mä ostan. Ja ehkä se, mitä mä itse koen tässä vaikeaksi, on se, että tuolla vielä on joitakin semmoisia vaatteita, mitä mä en välttämättä pidä. Mutta ne on kesävaatteita, niin mä en vielä uskalla laittaa niitä pois, koska mä haluan nähdä, että pidänkö mä niitä kesällä. Ja jos mä en pidä, niin sit mä laitan ne pois. Mut joo, se mitä mä muutin, on, että nämä tämä, niin oli aikaisemmin tuolla, missä mun sormi on? Tuolla sillä niinku päällekkäin. Ja se oli tosi huono. Ne oli kaikkien noiden vaatteiden niinku alla. Ja sieltä ei oikein tahtonut niinku löytyä kenkiä. Ne oli jotenkin niinku piilossa tuolla. Niin nyt ne on tossa mun mielestä ne on niinku paljon selkeämmin. Tuolla. Ja toki ne nyt vähän vie tietyllä tavalla niinku tilaa sillai. Mutta no kuitenkin niin tosi helposti saa tuosta otettua ne kengät, mitä käyttää, jos käyttää. Ja tossakin on pari semmosia kenkiä. Siis mulle tapahtui raskojen aikana sillä tavalla, että mulla kengän koko isoni. Mulla on nytten ehkä joku 37-38. Niin mulla on suurin osa kengistä semmosia, mitä mä aion laittaa pois. Tosi kivaa. Ja joo. Niin. Tuossa on nyt semmosiakin kenkiä, mitkä mä joudun laittaa pois, mutta mä en vielä ole laittanut niitä, kun mä en tiedä, että myynkö mä niitä vai laitanko mä ne vaan johonkin kierrätyskeskukseen menemään. Mutta tää on mun mielestä tosi hyvä. Mä oon tosi tyytyväinen ja mä ajattelin, että mä voin tähän, kun meillä on vähän ollut sillä, että kaikki nämä mun YouTube-jutut
nämä ja sitten se kolmijalka, niin ne aina vähän niin kuin irrallaan jossakin täällä asunnossa. Niin mä että ne nyt hyvin menee tähän nurkkaan täällä. Niin. Sitten mä heitin ihan älyttömän määrän vanhoja meikkejä pois. Mulla on varmaan ollut joku 20-30 huulipunaa. Mä en edes käytä huulipunaa. Niin, että jotenkin niinku tuntuu, että miten tätä tavaraa voi olla näin järkyttävästi. Ja tuntuu, että koko ajan mä yritän niinku päästä sitä eroon. Ja silti musta tuntuu, että sitä on enemmän ja enemmän täällä. Joo. No, tämmöinen oli tämä mun hieno tarina tähän. Ja mä tosiaan eilen valitettavasti unohdin kuvata. Ja semmoista se on. Mulla oli tosi raskaat 2 päivää töissä. Aikaisia herätyksiä ja mä olin sit siellä työpisteellä, jossa vaatii tosi paljon pitää käyttää aivoja. Niin, mä oon ollut tosi väsynyt. Ja mä eilenkin oon Sofian kanssa nukkunut päiväunet ja nukkunut tosi paljon. Niin, joo. Me aletaan tuolla tekemään ruokaa, tai Sami jo tekee Sofian kanssa tuolla ruokaa, ja mä tulin tähän vähän hölöttää. Ja kuitenkin kiitän, jos olet katsonut tämän videon. Mä toivon, että oot tykännyt. Toivon, että oot mun mukana jatkossakin. Ja jee. Ei muuta kuin heippa hei!